Hei ja tervetuloa uudelle kanavalle. Vuosi on vasta aluillaan ja uuden vuoden innoittamana uusia harrastuksia kehitellessäni sain eräänä unettomana yönä idean YouTube-kanavasta. Nimenomaan unettomana yönä, sillä olin kuunnellut läpi kaikkiin suosikkikanavieni videot. Englanniksi videoita löytyy kyllä pilvin pimein ja olen viettänytkin paljon aikaa muun muassa Mr. Nightmarein parissa. Mutta loppujen lopuksi jännittävien tarinoiden kanavia ei suomen kielellä löydy kovin montaa. Tai ainakaan silloin, kun on kuunnellut läpi jo kaikki Fintop 5, MK Gamerin, Horror Talesin, Pelottavan Mikron ja henkilökohtaisen suosikkini, nyt jo aihealaa vaihtaneen Just Tales Justin videot. Vietän muutenkin välillä pitkiäkin aikoja lueskellen erilaisista ilmiöistä ja mielenkiintoisista aiheista, joten päätin sitten oikeasti kokeilla. Tälle kanavalle olisi mielenkiintoista tuottaakin sisältöä nimenomaan jännittävistä tarinoista, urbaanilegendoista ja muista samantyylisistä aiheista. Suuri unelma olisi tietty päästä kertomaan katsojien omia tarinoita, mutta katsotaan nyt kuinka tämä tästä lähtee etenemään.